Kiitos Tommille joululahjasta viime jouluaattona. Saat olla sijaiskärsijänä nyt mukana tässä. Tästä on paljon katsottu videoita ja puhuttu siitä, että pitäisi joskus kokeilla suurströmmingiä, miltä se nyt sitten maistuu ja haiseeko se oikeasti niin pahalle kuin se väittävät. Niin yrittää mennä nyt sitten kaiken taiteen ohjeen sääntöjen mukaan. Eli tuossa on tuommoista putaanpullan kaura ohutleipää, rieskaa. Siinä on uutta perunaa, punasipulia, smetanaa päällä. Ja tästä sitten pitäisi saada se pääherkku, eli happansilakkaa. Ja nyt sitten kuitenkin ollaan sen verran nynnyjä, että avataan tää tuolla veden alla. Saadaan se pahin paine pois tästä purkista. Ja kohta saattaa haistaa, että miltä tää haisee. Se on auki. Vähän toivoa, että saisit maistaa tätä omineen. Niin, mutta että mun mielestä on kiva, että on kaveri. No ei tää nyt niin pahalle haise. En mä vielä haista. Siis tää on vähän niin kuin semmonen krapulapaska. Ehkä niin kuin voisi olla semmonen niin kuin ensimmäisen, mikä tulee mieleen tästä. Söisit sä sitä? Nyt se iski tänne. Se tulee sinne päin, tässä se haisee. Täällä on sitten lientä, jos joku haluaa maistaa pelkkää lientä. Niin. Ehkä vähän ylimainostettua tää haju. Se jos on Mun pitää tulla tälle puolelle. Niin. Ilmakään tänne. joku ärsyttävä ihminen, niin sen auton tuulettimeen sitten. Niin. Hyi hitto, haisee tänne. No ei se nyt niin paha. Ei todellakaan se ole nyt hyväkään. Tästä toi toinen lautanen. Nämä on ihan siistin näköisiä fileitä. Sanna voi tulla nyt vähän lähemmäs, niin haista tämän. En mä tiedä, Tai ei fileitä, kuin ihan hyvän näköisiä silakoita. Näistä pitää vähän sitten tosta ottaa pari ja saadaan fileet sitten tuohon meidän silakkaan. Ehkä jos tämän tekisi sisätiloissa, niin tämä saattaisi olla hurjemman hajunen, mutta eihän tää nyt ole. Eihän tää olisi pahakaan. Ei se kovin hyväkään. No ei se kyllä hyväkään ole. Nyt pölähti äsken, ei nyt pölähti. Ylimainostettuja ne, missä oksennetaan, kun tätä Te ette haistellaan. ole vielä maistanut. No ei, mutta se makuhan ei kuulemma niin paha kuin tää haju väittävät. Ehkä tää raiti sulkuilma vähän auttaa tässä. No, se on ihan ehkä mukava tässä Hyvä, että se tulee tänne naapuriin. Niin. Mä naapuriin varoitin, että tänään saattaa tulla vähän tuoksuja täältä. Tuulen mukana. Tuulen mukana, että ei ole oksennusta mikä se on. Että se on ihan ruotsalaisperinneherkkuu vaan. Että väittävät, että kahta asiaa ei pidä kokeilla, kansan tanhuja ja anoppia, niin tämähän nyt ei ole kumpikaan niistä. Niin Tää voisi olla yksi. Tämä voisi olla yksi niistä, mitä ei pitäisi pistää suuhunsa, mutta en mä tiedä. Kaikkea ne ruotsalaiset keksii. Niin, aivan. Kaikille ruotsalaisille sukulaisille terveisiä täältä Lepolasta, niin päästään vähän. Kato, kärpästä alkaa vetämään, että löytää Aika tänne kumma. tiensä. Ihme homma. Kohta tulee karhu varmaan. Tää voi olla ihan hyvä karhun karkotin kuitenkin. Että. Luulen, että karhut ei tuu vuoteen. Niin. Niin tuossa on kuulemma ollut pari pentua tuossa ihan kilometrin päässä emonsa kanssa, mutta ehkä ne on nyt sen verran viksuja, että ne jättää tän Muuttaa Venäjällä. meidän, niin ne loikkaa tosta rajan Itse yli kun siellä on Venäjällä. tehty aita. Meidän pitää päästä nautiskelemaan nyt tästä, sitten rullataan tommin. Siitä tulee kyllä aika paksu, jos se pullaa. Ootas kokeillaan. Otetaan ensin kuitenkin tää. Tää tuntuu turvallisemmalta. Niin. Kippiä vaan. Hip hei. Kohta lähtee. Pitääkö täällä vetää keskeltä halki vaan tolla ja Niin se on muuten tämmönen aika kiva paksu sandwich, rulla. niin joo. Pitäis saada kalaa suuhun tosta. Suolainen. Tää on vähän kuin silliä söis, ei tää nyt sen kummempaa. Ainakaan tässä setissä niin. No, Ei nyt paha. on hyvä. Ihan hyvä vai? No. Tuo tuolla. Niinpä. Hyvin näyttää uppoava, joko on kova nälkä No, ja alkaa olla. makuaisti on kadonnut. Pitää vielä tehdä meidän pienet vaan, maistaa semmoinen. Herra jes. Tuossa on vielä tuolla.
aika hyvä suola. Siinä luki, että erittäin suolainen tai voimakas suolainen. Se hyi hitto, mikä haju. Tänne tölähtää nyt. Suola oli aika tiukka. Yläpuolella. Ja suola purkista, kun maistoisi suoraan. Maistuuko Jarkko sitä? Pelkkää kalaa. Ei, se on suolasta. Ei tää nyt mitään kovin hyvää ole, mutta Ei sit oo pakko syödä. ei tää nyt mitään kovin pahaa. Elikkä ei en mä tykkää kuitenkaan sillistäkään. Jarkko. Sulla on Jarkko. No, kun ei paperia katettu meillä. Okei. No, joo, niin kun, ehkä tää riittää tää yksi kerta, mutta Onpahan maistettu. nämä somen oksennusvideot, niin vähän on ylireagoitu. Tässä me suomalaiset ollaan totuttu vähän tämmöiseen Te olette vaan tiukempaa niin kovin kamaa. jätki. Niin se voi johtua siitäkin. Niin. Kyllä ne oksentaa salmiakin. Niin. Onpahan nyt sitten kokeiltu tääkin jo. Jätetään ruottalaisille. Niillä on Joo. muitakin outouksia. Kyllä me Ne selvitään tanssii jonkun juhannussalon ympäri siellä, niin jätetään sekin niille. Okei. Kyllä se jouluselmi ilman näitäkin. Terkkuu kaikille. No niin. Tää oli tässä. Tää. Hyvä kama. Mä syön Big kyllä loppuun. end. Tää on tää sen verran hyvä, että ei tätä kehtaa jättää.